Mutta tietyt asiat, ne ei vaan toimi täällä. Sijainti, valikoima, muut asiakkaat, kassa. Anteeksi. Mitä sulle merkitsee empatia? Jotain halailua. No mitä sä ajattelet, että sun vaimo kokee? Vaimon mielestä Lidli on paras. Kaikessa. Kyllä mä ymmärrän, että Tuomaksesta kaikki vieras on epäilyttävää. Eli mä oon oikeassa. No mitä sä ajattelet? Mä toivoisin, että sä uskaltaisit joskus vähän kokeilla, joka heittäytyä. No jos mä sitten sitä muka suomalaista kalaa, niin... Mut vaan tän yhden kerran ja vaan sun mieliksi. Järkikäteen ja ostoksille.